Salmista 105 ja luen sieltä alusta muutaman jakeen. Kiittäkää Herraa, julistakaa hänen nimeänsä, tehkää hänen suuret tekonsa tiettäviksi kansojen keskuudessa. Laulakaa hänelle, veisatkaa hänelle, puhukaa kaikista hänen ihmeistänsä. Hänen pyhä nimensä olkoon teidän kerskauksenne, iloitkoon niiden sydän, jotka etsivät Herraa. Kysykää Herraa ja hänen voimaansa, etsikää alati hänen kasvojansa. Muistakaa hänen ihmettöitänsä, jotka hän on tehnyt, hänen ihmeitänsä ja hänen suunsa tuomioita. Tässä käskettiin jatkuvasti etsimään Herraa ja ylistämään ja julistamaan jopa lauluilla Jumalasta. Ja mitä ihmeitä hän on tehnyt, niin niitä tuomaan tiettäväksi koko ajan. Ja tulee mieleen, että tämä on semmoinen niin kuin jatkuva Jumalan palvelus ihmisen elämässä. Ja minä olen ajatellut niin, että ihminen on luotu sillä tavalla, että hän on koko ajan Jumalassa kiinni yhteydessä. Hän etsii Herraa, kyselee koko ajan ja sitten kiittää Jumalan vastauksista ja jatkuvasti julistaa. Herra teki tätä, oletko kuullut, minut on pelastettu, olenhan syntin, ja nyt Herra teki tätä. Ja tämä on tämmöistä koko aikaista elävää uskoa. Ja joskus on hyvä todella pysähtyä miettimään, mitä suuria asioita Jumala on tehnyt. Ja minä muistelen, kun tätä Suomen itsenäisyyttä ajattelee, niin sota-aikoina tapahtui merkillisiä Jumalan vaikuttamia asioita. Meillä oli silloin kansanpäättäjissä sellaisia kavereita, Mannerheimikin pyysi Jumalan siunausta määrättyihin tehtäviin, ja Jumala tuntui siunaavan. Kun oli Venäjän suurhyökkäyksen aika, niin siellä Kyösti Kallio kehoittaa lukemaan Jumalan sanaa. Ja siellä oli sitten sellainen tilanne jossakin vuonna 1939 talvella, että siellä tuli Venäjä valtavalla ylivoimalla ja täyden asevarustuksen kanssa, ja suomalaisia oli alle 10% tuosta vain vastaamaan, ja asevahvuus oli sitäkin surkeampi. Suomalaisilla oli vain kiväärit, polttopullot ja puukot. Ja tilanne oli semmoinen, että oli mahdotonta pärjätä tuossa rytäkässä. Ja tapahtui, että sellainen presidentti Kyösti Kallio piti radiossa puheen, ja myöskin hänen puolisonsa Kaisa Kallio. Ja oli hengellisiä puheita, ja jossa kehotettiin myöskin Suomen kansaa rukoilemaan tässä tilanteessa. Etsimään Herraa. Ja silloin ei radiota joka turpasta löytynytkään. Nykyään se on jo taskussa tuolla kännykässä. Mutta kauppoihin kokoontui valtavasti väkeä, olivat täynnä ihmisiä kuuntelemaan puheita, ja sillä oli sellainen vaikutus, että ihmiset menivät polvilleen tuolla kaupassa ja itkivät ja rukoilivat. Erässä pitäjässä kerrotaan, että tukkilaisia tuli, näitä kovia jätkiä, kuuntelivat tuota puheita, ottivat lakiin päästään, polvistuivat lattialle kaupassa ja monet itkivät ja rukoilivat. Ja tällä oli heti vaikutusta. Tapahtui jotain todella merkillistä, kun tuo suurhyökkäys alkoi Suomea kohti. Se oli vesisadetta, ja taisi olla puolen vuorokauden aikana se pakkanen alkoi kiristymään melkein -40. Se oli todella uskomaton käänne, ja minä uskon, että Jumala puuttui tällä tavalla, koska niin paljon oli rukoilijoita etsimässä Herraa tässä asiassa. Ja siellä oli sellainenkin merkillinen tapaus tässä sitten vielä, että siellä joku auton kuljettaja ammuttiin sinne autoon, taisi olla joku harha luoti, ja se rotkahti ratin päälle ja äänimerkki alkoi kuulumaan. Tuo äänimerkin kuulluessa tapahtui sellainen, että Venäjä pysähtyi, kääntyi takaisin ja lähti pakenemaan. Ja jälkeenpäin on ajateltu, että tämä saattoi olla sellainen sovittu merkki, että jos tällainen äänimerkki kuuluu, niin silloin paetaan. Mutta nyt Jumala järjesti niin kuin sattuman kautta, että tämä tapahtuu. Ja yhdessä tämän luonnon sääilmiön kanssa, niin todella merkillinen tapahtuma. Sellainen, jota on syytä Jumalan kunniaksi joskus palauttaa mieliin.
Ja Pelkosenniemellä tämä tapahtui ja en ole itse käynyt paikan päällä, mutta siellä kuulema on sellainen muistolaatta kirjoitettu, jossa lukee, että tässä auttoi Herra. Olen miettinyt, että mitähän tapahtuisi tänä päivänä, jos Suomen kansa joutuisi tällaiseen suureen ahdinkoon, niin vieläköhän meidän päättäjistä löytyisi sen verran miehiä ja naisia, jotka uskaltaisi tällä tavalla vedota Suomen kanssa. Minua epäilyttää, että jos tämmöisessä ongelmatilanteessa sitten ei näin toimittaisi, niin se olisi suuri tuho Suomen kansa. Sellainen tapaus oli myöskin tuolla sotien aikana, se taisi olla ihan eri sotaakin, mutta siellä oli Venäjän panssarit sitten päässeet Suomen linjojen lävitse ja lisää oli tulossa vaikka kuinka paljon sieltä ja siellä oli joku sotakomentaja sitten ymmärsi tämän tilanteen, hänellä ei ole mitään laittaa enää tähän peliin lisää ja tuolla oli uskon vakaus tuolla sotakomentajalla, hän menee polvilleen ja rukoilee Jumalaa, hän etsii Herran kasvoja tässä tilanteessa. Ja tälläkin tilanteella oli sellainen vaikutus, että välittömästi jostain käsittämättömästä syystä venäläiset panssarit pysähtyi ja kääntyi takaisin ja lähtee Venäjälle päin. Ja jälkeenpäin on tullut sellainen tieto, että Venäjältä todellakin tuli käsky perääntyä ja se oli virheellinen käskynanto. Jumala vaikutti. Mutta kaikki muut panssarivaunut ei tätä käskyä olleet saaneet. Ne jatko vielä Suomea kohti ja niin tämä paennut panssarirykmentti sitten menee Hämille ja menee sellaiseen ympyräpuolustukseen. Ja kun venäläinen tulee massalla sitä ympyräpuolustusta kohti, niin hän näkee, että siellä on vihollinen vastassa. Ja niin tapahtuu kuulemma, että Venäjä sotii itseänsä vastaan kohti. Ja Suomi voittaa ihmeen kautta tämänkin rytäkä. Yksi mies polvillaan etsii Herraa. Ja me saamme nyt tuoda Jumalan kunniaksi tätäkin tapahtumaa jälleen ja tiedottaa sitä tässä. Minun rukoukseni on ollut pitkään viime aikoina sellainen, minulla on ihan eri hait sitten täällä seurakunnan keskellä kuin yksinäisyydessä. Minä olen rukoillut sitä, että jos tässä ajassa saan viipyä, Herra, anna se armo, että voin yhden sielun johdattaa vielä sinulle. Olkoon se täysin pelastumaton taikka luopio, mutta anna yksi sielu. Ja minua ei kiinnosta, meneekö siinä viikko vai 50 vuotta. Eikä minua kiinnosta, kuinka paljon se vaatii uhrausta ja vaivan näkyä, kunhan minä tiedän, että minä saan tuota yhtä sielua olla Herralle kalastamassa. Jos minä voitan sen sielun, minulla on sitten sellainen rukous, että Herra, jos vielä elän, yksi sielu. Se on minun rukoukseni, minun ensimmäinen rukoukseni, jota minä yksinäni Herralle vien. Ja se antaa minulle voimaa ja mielenkiintoa jokaiseen päivään. Minä olen ajatellut sellaista ajatusta, että meidät on kaikki kalastajiksi kutsuttu uskovaiksi. Ja jos me emme jatkuvasti etsi Herran kasvoja ja elää hänen seurassaan, niin sellaista ihmistä ei koskaan tule sitä ihmistä, minkälaiseksi hänet on tarkoitettu. Hänestä ei koskaan tule sellaista ihmistä, jonka kohdalla Jumalan suunnitelma toteutuu, ei sellaista astiaa, joka savevalaja saa juuri oikeaan muotoon valaa. Ei koskaan. Ja minua puhuttelee tämä ajatus ja minä ajattelen, että kuinka vähän tänä päivänä on sellaisia ihmisiä, joista on tullut juuri sellaisia, miksi Jumala on heidät tarkoittanut. Ja jos heistä ei ole tullut sellaisia, he ovat jollain tavalla vajaita, rikkinäisiä, jatkuvasti on tyhjyyttä, sisäistä ristiriitaa, kuka peittää minkäkinlaisella häsläyksellä, juomalla tai pillerillä tätä rikkinäisyyttä, koska hänestä ei vielä ole tullut juuri sitä, miksi Jumala hänet haluaa, että hänestä tulisi. Meidän täytyy jatkuvasti etsiä Herraa.
että me voisimme olla sitä, mitä Jumala haluaa meidän olevan. Sellaisen tapauksen kuulin, että tuolla Kanadassa oli nuori mies, ehkä juuri täysikäinen, ollut tällaisessa kokouksessa ja hän oli tullut pyytämään saarnamiehet, että siunaa minut Jumalan valtakunnan työ. Tämä saarnaaja oli kokenut suomalainen mies, tässä jotain kutsua tällä nuorella veljellä on ja hän oli siunannut. Ja kohta oli sellainen tilanne ollut, että tämä nuori uskovainen oli nähnyt sitten kaksi lasta oli hukkumassa johonkin veteen. Mutta hän ei osannut uida itse, mutta hän päätti, hän tekee mitä pystyy, vaikkei osaa uida. Ja hän hyppää tuonne veteen ja tilanteessa tapahtuu niin, että nuo kaksi lasta hän saa pelastettua, mutta hän itse hukkuu tuonne veteen. Ja hänellä oli hyvin lyhyt tämä palvelutyö, mutta se ei loppunut siihen se hedelmä, vaan oli merkilliset hautajaiset, koko kaupunki kuohat tästä tapauksesta ja haudalla oli jos minkäkinlaista huumeparonia ja jenginjohtajaa ja he tunnustivat siellä ääneen. Tämä nuori uskovainen mies oli kovemman sarjan kaveri kuin mitä me olemme. Ja kuulemma herätystä tuli sille paikakunnalle. Ja kun me teemme Jumalan valtakunnan työtä, me voimme 40 vuotta paatoksella saarnata täältä telineen takaa ja opiskella alkukielet ja kaikki. Sillä ei ole välttämättä mitään vaikutusta mihinkään. Mutta jos kuulija ymmärtää tai tämä paikkakunta, että nyt ei leikitä, nyt ollaan tosissaan. Nyt on annettu kaikki peliin, niin se avaa ihmisen sydämen ja sillä on vaikutusta. Etsitään Herraa, että me voimme olla juuri sitä, mitä hän tahtoisi meidän olevan. Ja Herran kunniaksi tuodaan niitä hänen suuria tekoja tietää. Meillä on kaikilla suuri teko, jos pelastettuja olemme, mistä kertoa. Aamen. Amen.